Tässä alkaa Vertyn ensimmäinen vlogi. Ajattelin tässä näyttää koneiston PLA Turtle Beachin hyvät kuulokkeet. Tuossa näkyy vähän tuollaista ja siinä lukee chat. Tässä on mun kalapakki. Tää on kaislikko semmonen, ettei tää julkkii kaislikko. Oho. Se ei julkkii. Jiggi. Siellä on jigge ja tässä on tämmösiä jiggi. Tommonen jiggi. Sitten on uistinkuva. En oo saanut yhtään kalaa vielä. Sitten on joku ihme. Tässä on vähän jonkin verran näitä igeä. Mutta ihan vaan jonkin verran. Löytyy kyllä igeä. Tässä on toi yksi uistinkuva lisää. Aika iso on saanut. Olis 2 kilon hauki. Täällä on igeä. Mun paras koukku. Koska mies on tälläkin haukia. Tossa on puremajäljet alta. Tuossa. Siinä näkyy vähän. Ja sit tohon. Mä ottanut myöskin. Noin. Tossa on merikalastuksia. Tässä on näitä. No, eipäs enää näitä. Mennääs mun katsomaan minun koneettani. Ja no niin, nyt ollaan tässä paljon parissa. Kajarit, MFA, tuubi, kajarit, näppäimistä. Tosi hyvä. Täällä nyt voisi sanoa tosi hyvä, että ihan hyvä. Hiiri, aivan surkea. Tämä on vielä Logitechin. Hyvä hiiri. Ja niin edespäin. Tämästä taitaa olla tässä, että nähdään seuraavassa jaksossa, mikä saattaa olla Terraria, ja se on sitten tältä erää. Moiro!